haista. Mitä me niillä oikein teen? Mennä vaan vessaan ja vedä käteen. Kohta fiilis on varmaan raju. Kuivan painet ei menis taju. Mulla on enää aivan mahtoton. Koska käteen ehdotaan. Kuka oleva ilmoina. Hyvä olla silloin. Ei olla voi olla parempaa kuin käteenpä tässä. Kuka oleva ilmoina. Hyvä olla silloin. Ei olla voi olla parempaa kuin käteenpä tässä. Naista, mua ei oo toisenlaista. Mitä mä niillä oikein teen? Mennä mä vessaan ja vedän käteen. Kohta fiilis on varmaan roju. Toivon vaan ettei menis taju. Mulla on aivan mahtoton. Koska käteen meinataan. Kuka näinä illoina. Kyllä on mulla silloin. Ei olla voi olla parempaa. Kuin käteen vetänsä. Uhha, uhha. Kuka näinä illoina. Kyllä on mulla silloin. Ei olla voi parempaa. Kuin käteen vetänsä. Väliosa. Mitä mä ehdotinkin sitä housuja? Tää on siis lähes jatsia. Laske housuja. Kyllä tää on sinun ne housuja. Väitä hanuri. Mitä mä niillä oikein teen? Mennä vaan vessaan ja vedänkö teen? Kohta fiilis on varmaan raju. Kuiva vaan ettei menis taju. Kolme on aivan mahtoton. Koska käden jo meinataan. Rumpaan aina illoina. Kyllä on kyllä silloin. Ei olla voi olla parempaa. Kyllä teemme tässä. Uhha, uhha. Kiitos. Se oli siinä. Eikä ole.